Hittejä ikivihreitä ja tähtien loistetta. Syksyn sävel perustettiin vuonna 1968 virkistämään suomalaista iskelmää. 34-vuotisen historian aikana ohjelma synnytti noin 10 000 sävelmää ja antoi ponnahduslaudan lukemattomille artisteille. Parhaimmillaan ohjelmaa katsoi vaatimattomat 2 miljoonaa suomalaista ja jokainen löysi oman suosikkinsa. Nyt se alkaa, tolppakorkojen kannat kattoon ja leveät lahkeet liehumaan. Tässä ohjelmasarjassa retroillaan ja jammaillaan 70-luvun hittibiisien tahtiin. Syksyn sävel soi televisiossa vuodesta 1968 vuoteen 2001. Legendaarinen ohjelma ja sen synnyttämä musiikki on jättänyt lähtemättömät jäljet useille sukupolville. 3 ensimmäisen vuoden nauhat ovat valitettavasti kadonneet arkiston kätköihin, mutta musiikki kuitenkin elää. Näin on, näin ihminen on taas rauhaton, kuin kevät tuuli tuntematon. Tahto jatkaa samaa matkaa. Syksyn sävel oli Fazer-musiikin tuotantopäällikkö Jaakko Borin idea. Rauno Lehtinen ja Mainos TV innostuivat asiasta ja syntyi 34 vuotta kestänyt ohjelma, joka hyödytti kaikkia. Kotimainen iskelmä piristyi, levyt myivät, TV-ohjelma sai katsojia, artistit nostetta uralle ja suomalaiset viihdettä, elämyksiä ja tähtiä. Hittiohjelmia oli kuitenkin vähänlaisesti. Jos ajatellaan, että oli Euroviisuja ja missikisoja ja sitten suuria urheilutapahtumia, niin kyllä tämmöinen kotimainen iso musiikkikilpailu, laulukilpailuksihan se muodostui, vaikka kysymyshän oli itse asiassa sävelistä ja uusista sävelmistä ja sanotuksista. Niin kyllä sitten oli itse asiassa 2 miljoonaahan oli jotenkin pieni katsojamäärä siihen aikaan. Ihan ensimmäisenä vuotena kilpailuun osallistui sen ajan eturivin artisteja, kuten Anki, Martti Innanen ja Katri Helena. Näin on, näin ihminen on taas rauhaton, kuin kevät tuuli tuntematon. Tahto jatkaa samaa matkaa. Ei näe. Atlantin lainaan ja lailla vainaan, nyt mulle kylmenet kun lantin. Vain lantin vuoksi hän pakoon juoksi, näin meidän rakkaus jo muuttui kaihon suoksi. Ja meidän rakkaus jo muuttui kaihon suoksi. Nuorelle letkistytölle tehtiin tässä vaiheessa vielä vanhan kansan sanoituksia. Olin mä esiintynyt paljon, koska mä olin jo vuodesta 1964. Oikeastaan ensimmäisen levyn mä tein 63, mutta 64 mä muutin Helsinkiin ja sen jälkeen olin aika säännöllisesti erilaisissa musiikkiohjelmissa esiintymässä. Ja olin tehnyt jo keikkaa siihen mennessä. Mä olin jo vanha tekijä siinä vaiheessa. Niin sä olit 23-vuotias kolmari. Niin, kyllä. Sanat eivät riitä kertomaan, tuskin niitä tarvitaan. Riittää, kun sä hiljaa oot mun ja mä sun. Toisena syksyn sävel vuotena voittajan valitsi normaalista poiketen koko kansan sijasta 9 maakuntaraatia. Todellinen työmyyrä oli Jukka Kuoppamäki, jolta kuultiin kilpailussa 3 sävellystä ja 4 sanoitusta. Hän myös lauloi kisassa ensi kerran itse. Voi kaikki alkaa uudestaan, voi vielä alkaa uudestaan, jo huominen voi kaikki alkaa uudestaan, kun onnen valtaa uudestaan, vuoks menneiden siis sure. No joo, se oli varmaan ihan uutta ja kivaa, koska tämän ohjelman tarkoituksena oli edistää suomalaista iskelmää ja sitä ennen tehtiin kavereita ennen kaikkea ja ja se todellakin toteutui niin, että Suomi-iskelmän nousu alkoi siitä. Vuodesta 1969 on jo aikaa, eivätkä kaikki edes kunnolla muista osallistuneensa koko kisaan.
Top Mostista ja X-Factorista tuttu Guki pääsi varasijalle Pian kanssa. Et mennä saa, et milloinkaan, tai muuten nytken kevät sateen lailla virrat tuotetaan. Mä en muista kaikkea, missä mä olin mukana. Se oli tämmönen pop-humppa, joka oli todella meille, meidän duolle tehty. Syksyn sävelen todellinen kultakausi alkoi vuonna 70. Niin yleisö kuin musiikin tekijätkin alkoivat olla innoissaan. Mainokset televisiossa lisääntyivät ja äänitemarkkinat räjähtivät. Muistoihini sinut suljin, kaipaan Elven kaupunkiin. Kauniit naiset lauluviin, kaikkialla kaikui vain. Meidät kietoi serpenttiini, yhteen silloin sinut sain. San Paulin ja Reeperbahn, sinne peli vetää uudestaan. Naisiin, öihin, mannermaisiin vie tie suureen maailmaan. Kun me vuonna 70 oltiin ensimmäisen kerran mukana ja silloinkin voitettiin, niin kaikki levyyhtiöt oli tajunnut syksyn sävelen arvon. Eli se oli niin helppo lanseerauskeino. Parivaljakko Irvin Goodman ja Emil Retee eli Veksi Salmi olivat kovassa vauhdissa. Emil Retee on sieltä ihan varhaisnuoruudesta. Se oli tämmöinen, me oli molemmilla, Irvin Goodman on samanlainen nimi, että me niin kutsuttiin toisiamme tämmöisellä hienoilla nimillä, ja se on mun keksimi, että Emil Retee oli tämmönen turpaa soittava ja riitaa haastava, itseensä tyytyväinen hölmö. St. Pauli ja Reeperbahn sorvattiin nuoruusmuistoista, olivathan pojat olleet Saksassa töissä. Nuorena oli kaikki helppoista ja usko kaikkea teki vaan, eikä ajatellut sen kummemmin. Levyn kansikuva käytiin nappaamassa Hampurin Ilotyttökadulla, mutta saksalaisten ilolintujen kuvauspalkkiovaatimukset ylittivät budjetin ja kansi tehtiin tällaisena kuvayhdistelmänä. Tuttu lause, samanlaiset. Päivä saatiin alkamaan. Harva meistä on rautaa, niin moni taipua saa. Moni omillaan oppinut ei ole toimeen tulemaan. Kilpailu synnytti hittien hittejä ja harva edes muistaa, että tämäkin kappale esitettiin ensi kerran juuri syksyn sävelessä. Harva meistä on rautaa. Se oli tietysti karvimaa. Mulla oli televisiopelko, oli varmaan 20 vuotta. Eli semmoinen kamerakauhu, niin kuin sanotaan näitä. Että kyllä mä aika paljon joudun pistämään tuonne painan sisään kainaloihin vessapaperia, että ei noin hiki olisi tullut näkyville. Carmenin lämpörullat, Sunlight astianpesuaine ja monta muuta tuttuakin tutumpaa tuotetta 70-luvulta. Tämän syksyn sävel retron jokaisessa jaksossa sukelletaan myös vanhojen mainosten nostalgiaan. Jatkuvasti näin, jatkuvasti noin. Olet aina valmis Carmen lämpörullien avulla. Carmen lämpörullat kierretään kuiviin hiuksiin. Vain 15 minuuttia ja olet valmis. Olet aina valmis Carmen lämpörullien avulla. Carmen, Carmen, lämpörullat kaunista. Hei Ulla, heitätkö sitä Sunlightia? Ota kiinni. No iso pesuallas. Tää on kova pesuaine. Sunlight tehotiskaaja. Hinta alle 2 markan. Thank you.
kilpailu järjestetään nyt jo neljännen kerran. Ja suurta mielenkiintoa osoitti muun muassa se, että kilpailuun oli lähetetty 97 valmista nauhaa, joista raadin pitkällisen istuun... Vuonna 1971 eli neljäntenä syksyn sävel vuotena haluttiin uutta ilmettä ja sitähän saatiin, kun otettiin superjulkikset eli koivistolaiset juontamaan ohjelmaa. Ja nyt, hyvät katsojat, on teidän vuoronne valita näistä 10 mieleisenne. Äänestäkää vain yhtä mielestänne parasta ja ilmoittakaa meille siitä postikortilla ja sen sävelmän numero ja nimi. Äänestäneiden kesken arvotaan seuraavat palkinnot. Matka levysoitin, kasetti magnetofoni ja 5 LP-levyä. Tuulit puissa soi, syksyn muutti sään, huusit mulle moi, menit etelään. Me oltiin Markku Aron kanssa Euroviisussa Dublinissa. Ja sitten samana syksynä oli sitten tämä syksyn sävel. Sitten ne niinku ajatteli, että kun te nyt olette laulannut ja te olette tanssinut, niin tehdään yksi juttu vielä. Et nyt juonnatte sitten tommoset. No helei! Kappale numero 1, Rakkaus kysyy, esittäjänä Cumulus. Sitten ne keksi sen jutun, että otetaan näitä kylttejä niinku siihen mukaan. Mies viuluaan soittaa, jo kylmenee sää. Hän vieläkin koittaa, jos murtuisi jää. Vaan sydämet kovat, ei itseään jaa. Ne kuolleita ovat, mies huomata saa. Niin rakkaus kysyy, jos tulla se saa. Turhaan se kysyy, se saa odottaa. Niin partaalla joen mä neitosen näin. Vaan kohta vain joen mä näin edessäin. Niin rakkaus kysyy, jos tulla se saa. Turhaan se kysyy, se saa odottaa. En uskoisi tähän, jos nähnyt en ois. En pyytää vain vähän, se karsitaan pois. Nyt sota, se ikkunan lyö, ja vain sama rakaan käy päivä ja yö. Ja sävelmä numero 2. Paljon sanomatta jää, esittäjänä Jukka Kuoppamäki. Paljon sanomatta jää, kun harvoin tavataan. Mitä kaikkea mä yksin mietinkään. Kiire on me tuskin katsein, toista kosketaan. Voi jos ajan saisi kerran riittämään. Liian nopeasti kaikki aina ohi on. Sinä lähdet, yksin jään, onneton. Yhden päivän kokonaan sinun kanssasi osaan. Mitään muuta niin toivon mä en. Sanat nuo, takaisin mä kutsun luo, kaikki nuo, joita toistan kaivaten. Sua
sua ajattelen usein, kun en unta saa. Mitä kaikkea sun kanssas tekisin? Vaan kun saavut eroa jo pelkään tulevaa. Osaa olla en mä niin kuin halusin. Tuskin tuntea sut hetken, ehdin lähelläin. Kun jo poissa olet taas ystäväin. Kutsun luo kaikki nuo, joita toistan kaivaten. Milloin sanoin sun, että sua rakastan? Liian kauan siitä taas vaikenin. Milloin viimeksi mä kerroin, kuinka odotan kerta kerran jälkeen sua takaisin. Milloin puhuin sulle siitä, miten tärkeää sinun kanssasi on elää elämää. Yhden vuoden kokonaan sinun kanssasi osaan, mitään muuta niin toivon mä en. Aika ovelaa. Jotain sieltä täytyy tehdä. Mitä? Stili takaisin laatikkoon ja... Noin se voisi esittää vieläkin. Ja seuraavana kappale numero 3, Pienen pojan haaveet, esittäjänä Jarno Sarjanen. Päivä maillen saa. Pian ois aika uinahtaa, mut yö niin vilpoinen on taivalta. Pian päätän matkan tään, valot harjanteelta nään. Kun perille mä pääsen, sinne jään. Pojan pienen haaveet ei ne toteutuneetkaan. Nyt vanhaan kaupunkiin mä joudun palaamaan. Ehkä saan taas vanhan työn, lautaa kannan, naulaa lyön. Sen vuoksi kuljin myös mä tämän yön. Saan taas vanhan työn, lautaa kannan, naulaa lyön. Sen vuoksi kuljin myös mä tämän yön. Ehkä nauraa miehet nuo, routa porsaan kotiin tuo. Mut ehkä joku paikan mulle suo. Pian päätän matkan tän, valot harjanteelta nään. Kun perille mä pääsen, sinne jään.
hän oli hirveän lahjakas ihminen, teki hyviä kappaleita ja laulokin ihan hyvin, mutta itseluottamusta puuttu. Kyllä mun täytyy sanoa, että siitä tuli suurimpia mun hittejä, mutta siitä tuli myös semmoinen hitti, että hyvin harva tietää, että se on mun kappale. Koska hyvin usein mä saan kuulla jopa muusikoilta, puhumattakaan nyt maallikoilta, että he on aina luullut, että se on käännösbiisi, että se on Willie Nelsonin sävellys tai jotain tämmöistä. No sehän tekee. Jees. Koivistolaiset olivat 60-70-luvulla suosionsa huipulla. He esiintyivät Danny Showssa niin kuin kaikki muutkin starat ja lennähtivät suoraan Kanarialta juontamaan tätäkin ohjelmaa. Koivistolaiset bongattiin vuonna 65 balettikoulusta televisioon ja Seistop-ryhmästä alkoi ura TV:ssä. Pian Go Go-tytöt pääsivät levyttämään, kiersivät Danny Showssa ja nousivat Kalastajatorpan Floor Show tähdiksi. Ja mä oon Anjan sisko. Ja Anja on aina Annelin oikealla puolella. Et se oli niinku sellainen vakio. Ihmiset niinku kysy ja sitten ne hetken päästä kuitenkaan niinku muistanut, että siellä loppujen lopuksi on ollut niinku merkitystä sitten kuitenkaan. Aina on sanottu, että me ei olla kaksosia, eikä me olla kaksosia, koska Anja on Kauris ja minä olen Skorpioni. Mielestäni parasta. Syksyn sävelessä duo herätti ihastusta ja ihmetystä. Niin Rauno Lehtinen aina katsoo, kun noin napit näkyy. Ja se joka kerta kokeili tätä sepautta. Yksi rakkaus kysyy. Koivistolaiset muistetaan ehkä parhaiten TV-ohjelmasta Ilkamat, joka oli ensimmäinen suomalainen puhe- ja sketsiohjelma. Kaikki suomalaiset tunsivat tämän duon. Tähän istuttiin ja katsottiin mainoksia ja katsottiin testikuvaa ja kaikkea. Huomattakaan sitten, kun me oltiin siellä paljon, niin kyllä niin kuin kaikki katsot. Jos sä menit johonkin mökkiin maalla, missä oli harava katolla, niin, silloin oli harava antennit, niin kyllä sä voit kuvitella, että jos sut tunsi. Mä laskin siellä yhden vuoden, ihan kun tätä varten tultiin tänne, niin yhden vuoden niin semmoisen vanhan almanakan kaivoin 70-luvut, niin me oltiin 38 kertaa TV:ssä. Ja välillä ykkösellä ja välillä kakkosella. Pahimmat ihailijat kaksikko karisti kannoiltaan helposti ja hymyt suunnattiin miesten vaimoille. Se oli paras tapa pitää kiinni katsojista. Mutta sitten taas vastaavasti on tullut tämmöisiä niinku puhelinsoittoja. Et sanotaan, että me ollaan oltu jossain ravintolassa, me ollaan asuttu samassa hotellissa, niin sitten puhelin soi niinku huoneeseen, että hei, jollainen niinku pääsee. Minkälaiset pikkuhousut sulla on ja minkälaiset, onko sulla vielä ne korkokengät jalassa? Kultakorkoiset kengät jalassa. Sä tein, kun mulla on mun miehen vanhat flanellihousut jalassa. TV- ja ravintolashow-ajan jälkeen koivistolaiset olivat 10 vuotta risteilyemäntinä, avasivat autoliikkeitä ja esiintyivät yksityistilaisuuksissa. Hyvää iltaa! Nyt kotimaisen sadon ja tuoreiden tarjousten kunniaksi K-kaupan syyssoitto. Tule syksyn satoa poimimaan, K-kaupassa sitä tarjotaan. Niin salatit tuoreet näet ja kaikkein kauneimmat kalinpäät. Nyt 64- ja 67-vuotiaana voi jo vähän rauhoittua. Euroviisumuistelua ja sitten ollaan nyt tehty näitä mainos-TVn näitä muisteloja, Syksyn säveliä ja Ilkamia ja kaikkea muuta tällaista. Muisteloita. Ja sitten tällä hetkellä me liikutetaan muita. Joo, pidetään näitä liikuntatunteja. Pidetään liikuntatunteja. Ja sitten mä hoidan mun lapsenlapsia. Poing, poing, poing. Esittäjänä Irvin Goodman. Poing, poing, poing. Miksi mä boing, boing, boing tuun sillä? En tiedä mitä aikaan sait, kun minut silloin naisten tanssiin hait. Mä hetken kirkkaan tähti taivaan näin, ja tanssisali pyöri silmissäin. On siitä viikko nyt jo jäänyt taas, silti unta en mä öisin saa. Kun sydän kurkkuun pomppii joka yö,
se hullun lailla epätahtiin lyö. Ja pillereitä varmaan tonneittain. On lääketiede täysin voimaton. Sun läheisyytes ainut lääke on. Nyt joka ilta saavun uudestaan. Ootan, että sun mä nähdä saan. Mun sydän kurkkuun pomppii joka yö. Se hullun lailla epätahtiin yö. Jatkuvasti nieleskellessään, tai sydän hyppää ulos paikaltaan. Vain sinä yksin mua auttaa voit, jos hetken kanssain vielä karkeloit. Nyt sydän kurkkuun pomppii joka yö, se hullun lailla epätahtiin lyö. Hän esiintyi sellainen itse varmasti, osasi puhua, osasi niin kuin ottaa ihmiset, mutta sitten omissa asioissa hän oli erittäin sulkeutunut, ehkä vähän ujokin sen oman roolihahmonsa ulkopuolella. Irvin Goodmania voi hyvällä syyllä sanoa Suomen ensimmäiseksi todelliseksi pop- ja rock-tähdeksi. Syksyn sävelen tämä Renttujen Renttu voitti ylivoimaisesti pari kertaa. Vuonna 1971 kaikki palat loksahtivat jälleen kohdalleen ja kultainen pöllö vietiin taas takanurkalle. Irvin sai jo toisen kerran noin puolet kaikista annetuista äänistä. Sanat, Teksi Salmi. Toi idea syntyi ihan tämmöistä sen ajan purukumin popmusiikista, jossa oli tämmöisiä mitään merkitsemättömiä hokemia. Muissa syksyn sävelkilpailijoissa supertähti Irvin herätti ihmetystä. Irvinin kannoilla kulki mies Attasea salkun kanssa. Ja meillä oli pukuhuoneet vastakkain. Ja sitten mä näin, että Irvinin Attasea salkku on auki ja se sanoi mulle, että Ritva, tuu tänne. Ja mä menin sinne pukuhuoneeseen. Siellä oli viskit, lantringit, lasit, jääpalat, kaikki siinä salkussa. Ja se sanoi, että tuu drinkille. Mä sanoin, kiitos, kun mulla lukee vasta tämän keikan jälkeen, että drinkki. Mä lepäin, tuossa vaiheessa on ollut Johnny Walker, musta Johnny Walker. Kun siinä on ollut Bacardit ja siinä on ollut erilaisia, kunnes se päättyy sitten ihan Koskenkorvaan. Vuonna 1971 Veksi Salmi oli tehnyt Irvinille jo 100 biisiä ja päätti aateloida itsensä. Irvin ihan loppuun asti, kun se soitti, niin se ei sanonut koskaan, että onko Veksi kotona, kun joku muu vastasi, tai onko Emil Retee kotona, vaan onko Fon kotona. Seuraavana vuonna vielä yhdet olisi päässyt finaaliin, mutta Irvin ei tullut koko kisaan. Hän ilmoitti, että hän lähtee ulkomaille ja lähtee veroja, jättää Suomen, koska täällä on niin älytön verotus. Ja todellisuudessa niin hän sai Hymylehdeltä erittäin paljon rahaa ja yksinoikeudella Hymylle tietenkin jutut Irvin pakenee maasta. Ja se sattui juuri tähän syyskuuhun, että sen takia. Sitten se pantiin niin kuin varakappaleiksi, niin kuin MTVn tämmöisellä niin kuin näytti hienommalta. Elämää ei sen enempää, myös päivät nää meiltä häviää. Vain elämää ei sen enempää, sun muistos koitan säilyttää.
Ennen sääntömuutoksia syksyn säveleen sai osallistua kahdellakin kappaleella. Vuonna 1973 Irvin